Biolan Aislet. Biolan Aislet on pakastava kuivakäymälä. Laita pistoke seinään ja kytke laite päälle takaseinän kytkimestä, jolloin vihreä merkkivalo syttyy. Paina pussin pohja ämpärin pohjalle ja taita pussin reunat ämpärin reunojen yli. Aseta ämpäri laitteeseen paikoilleen. Astia on oikein paikoillaan, kun istuinrengas ja kansi menevät hyvin kiinni. Punainen merkkivalo palaa, kunnes astian sisälämpötila on miinus 12 astetta Celsiusta, mutta käymälää voi käyttää heti. Käymälässä ei tarvitse käyttää kuiviketta, mutta näkösyistä sitä voi laittaa jätteiden päälle. Laite jäähdyttää jätteen miinus 15 asteiseksi, mutta lauhdutusilman muodostaman lämpölukon ansiosta istuminen ei tunnu kylmältä. Älä laita käymälään mitään, mikä haittaa kompostin toimintaa, ei kompostoidu tai voi aiheuttaa palovaaran.